ollaan maalla. Vittu, nyt ollaan maalla. Vittu, vittu, vittu. Hei, vittu, kato mä preekon kärri, kun jää kahden. Vittu, mitä vehkeä. Joo, minä testaan. Minä laitan nyt GoPron sinne eri paikkaan. Laitan sinne GoProlle kiinnityksen, niin voi testata, miltä se siitä kulmasta näytäisi. Mikki on tuossa, missähän tuo? Nyt muuten niin nythän minä laitan Facebookiin semmoisen temppauksen, kun sillä on se Joonin kauppa. Sehän on se Joonin kauppakin tehnyt vaikka minkille. No sitä. No mikä sillä uliso taas tuolla pihalla? Jotta lissuja tuolla pärissä, niin niin minä tein semmosen temppaksen nyt, että jos tullut 10,000 tykkästä sille julkaisulla, minkä minä laitoin, niin minä ajan sinne Lappiin, sinne 550 kilometriä suunnilleen, ja ajan sinne Lappiin, käyn ostamassa Joonin kaupasta, niin perunoita pussiin ja ajan takaisin Islamiin. Että semmonen temppas. Tullahan sitä 1,000 kilometriä. Yli 1,000 kilometriä ajua sitten, kun käypi, mutta päiväseltään käyn siellä vaan ja ostan perunat ja rupaattelee vähän kokuvalle Joonin kauppa ja ajan takaisin. Koko tapahtuma kuvallaan sitten koko homma matkan aikana ja näin. Ja jos tullut se 10,000 tykkästä sille julkaisulle. Siinä tappaks. Siitähän se riippuu, että haluaako ihmiset nähdä semmosen reissu. Siitähän se hyvin pitkälle. Kyllähän se 10,000 tullaan helposti, jos porukka haluaa, mutta mielenkiinnolla katsotaan, että mitenkä tulleita pitää mennä sekoilus. Nyt lopetetaan tältä päivältä tähän. Vittu, nyt lopetetaan vittu tähän tämä kuva. Hyvä, en jaksa enää vittu. Mä en jaksa enää. Vittu, mä en jaksa. Joo, mutta lopetellaan tältä päivältä tähän. Joo, tankkasin tuossa ja katsokaapas mitä siinä on. Smirnoffia, Green Apple. Tämä Smirnoffipullo mennään sille minun remonttikaverille, Juhalle. Juhalle mennään tämä, kun se aattaa minua tässä aaton remontissa, niin tämä pullo menee Juhalle. Pottuhan ei kirkkata juo. Mutta siinä on Juhalle vähän lämmikettä. Lämmikettä, niin passaa tuon remonttihommia tehdä. Huomenna on reinipäivä taas potuulla. Huomenna syödään kanapojan fileisuikaleet. Saatana. Reinipäivä, ei sitä passaa kuule viinaksia juo silloin. Kyllä sitä mielellään tuommoiselle ihmiselle vaivanpalkasi ottaa anteekka aattaa noin. Niinku tuossa remonttihommassa ja noin, niin jotta on vaivanpalakas, niin niin, ja sehän on maanantai. Käydäänpäs tässä lyhyesti nyt läpi tuota viikonloppua. Viikonloppua on, mulla ei ottaa pätkiä tuosta viikonloppunakin, mutta ei oo nyt juotanut videota paljon tekemään, että on tässä aikamasta sietämistä nyt ollut. Elikkä nyt viikonloppuna niin ruvettiin vaihtamaan sitä öljypohjoa. Lapinlahdelta löytyi semmonen mukava mies ja sen kanssa ruvettiin sitten laittelemaan sitä pohjoa sinne ja nostettiin aato ilma ja purettiin pohja irti ja moottoria nostettiin sun muuta ja sitten ruvettiin sitä uutta tiivistettä. Sitten tiivistettä ruvettiin laittamaan siihen pohjan paikalle, niin huomattiin, että mitenkäs tämä tiiviste oli iso tää. Sitten ensin luultiin, että se on vittu vierää tiiviste varmaan tullut ja mutta ei, se vaikutti, että sitten huomattiin, että ei, kyllä se on se siihen kuuluva tiiviste ja sitten ruvettiin tutkimaan sitä pohjia, kun ne oli ihan samannäköiset pohjat muuten ja mitattiin ne sitten, niin
kyllä se näin oli, että se on sentin lyhempi se pohja, mikä mulle tuli. Eli se on tuommoisesta samanlaisesta mersusta, mutta bensamersu. Se on bensamersun pohja, eli vierä pohja tuli. Vierä pohja tuli vittu ja voi vitun vittu tuossa. Mitenkä se voi... Tämä on just tää pottukoiran tuuria. Tästähän minä olen puhunut. Ne kaikki paskaset persit ja kaikki mitä mulle tullut ette, niin se on tää minun tuuria just. Ja mulle sattuu ja tapahtuu aina. On se vittu kumma vuo. No eipä siinä. Sitä me tästä nyt uudestaan tuo sitä öljypohjo ja näin poispäin. Virostahan se saapi uuden sitten saalla 40. Virosta, jos sen tillon, niin siltä saapi sitten uuden saalla 40. Se on sitten se viimeinen vaihtoehto, jos tää ei nyt muuten löydy. Aika tiukassa se tuntuu olevan se pohja, että on minä tuossa tuossa kyselyjä ja näin. Ja... Mutta on hirveä sieltäminen vittu. Ja ajatellaanpa nyt, että nyt jos minä olisin pienyt tuon Aaton korjaamolle, olisipa tullut kallis tikki. Ne olisi purkanut sen, todennut, että vierä pohja, entinen tilalle, ja se olisi ollut sama hinta. Että sua tarkkana olla, kun se on vähän nykypäivänä... Se nykypäivänä on muutenkin se meininki vähän semmoista, että jos joku sanoo, että hyvää päivää, niin... Minun pitää tästä ikkunasta katsoa pihalle, että onko sillä päivä nyt ihan varmasti. Lähette, jos mulle niinku dieselmersun pohja ollaan lähettämässä, niin minä oletan, että siltä semmonen tullut, mutta ei se näytä niin, ei se vaan niin mene. Ei se niin mene, että... Se on vähän tämmöstä nyt. Ja hirmu säätäminen, nyt pitää sen tuossa ostaa öljypohjan tiiviste uus öljyt. Kaikki laittaa lähteruuttuun, kaikki tuos uudestaan. Ja kyllähän niihin rahoahan niihin tuos männö ja tuota näin pois. Mutta eihän sen näin työttömänä, niin kyllähän sitä rahoana sen verran löytyy työttömältä, että voidaan niin ottaa toinen kierros. Part kakkonen tämän vaahtohomman kanssa, niin ainahan työttömältä sen verran massia löytyy. Että. Minä aloitan tämän pätkän jälkeen tunnelmia, mitä oli siinä edellisessä seuraavana päivänä sitten, kun minä vähän kuvasin ja näin, niin minkälaisia tunnelmia siinä oli semmoinen pikku pätkä. Ja ne ei nyt kovin positiivisia osuta olla, mutta kuitenkin niin. Te. Voi vittu, jei vittu, minä sanon. Kyllä minä sanon tuos, että voi vittu! Saatana! Vittu tätä touhua tuos, saatana! Myö lähetetään sulle vittu öljypohja, kyllä lähetetään perkele. Siitä saa 50 kilometrin päästä hakke, siellä olisi ollut se dieselmersun pohja, niin en vittu! Enhän minä hakenut, kun minä otin jolta vitun runkkarilta netin kautta sen saatana. Joo, semmosia tunnelmia ne oli viikonlopulla. Viikonlopulla, mutta aika luo. Nyt itsellekin naarattaa, nyt kun katsoo noita pätkiä, kun siinä remontin jälkeen sen kuvaa, kun tuli kotti, niin tota... Mutta aika luonnollistahan tuo on, kyllähän se pituuttaa. Kyllähän se pituutti, tai eihän sitä pesi ylikään ympäri. Mutta joo, se nyt on tämmöstä, ne on. Mulla on aika... Että sanot, että... Mullehan tapahtuu aina. Potulle tapahtuu aina kaiken näköistä, niin tota... Minä olen periaatteessa tottunut, että se vituutus on semmonen... Se on pienen hetken ja sitten se menee yli ja se on siinä. Sitten aurinko paistaa taas sieltä kukkulan takaa. Ja sitten jää porskutetta eteenpäin. Ei se auta kuin porskuttavaa eteenpäin ja... Tuota kohti uusia haasteita. Siellä on tosiaan sitten terveisiä Juhalle. Juhalle olisi Mirroffi pullo. Pitää se Juhalle sitten antoi Juhalle seuraavan kerran. Seuraavan kerran kun alkaa remontti part 2. Kunhan se pohja sua hänemään. Niin. Tänne minä kävin tuossa hakemassa niin tuossa uuden tiivistehajin ja... Uuden tiivisten tuossa ja... Tuossa tarvikkeet, öljyjä ja sun muita ja... Sen pohjan suopi, niin sitten se... Tuossa piästää uudestaan remonttihomma. Mutta tosiaan laavantaina... Laavantaina tulee sitten sinne Kajaanissa käymään Kajaanin torille ja... Siellä on tarroja ja...
kaikkea tämmöstä. Siellä on tarroja, siellä on viinaa, siellä on pillua, saatana. Laitetaan Mersun takakonttin patja ja vittu nussitaan porukalla pitkin toria, saatana, nyt! Nyt! Nyt!